No niin, mitenkäs menee katsojat? Se on Color Hammer taas uusi video ilman facecamia ihan sen takia, koska mä teen täältä sen tosi nopeen videon. Tää on enemmänkin niinku livestream announcement, eli mikä se nyt suomeksi on mainostus, että annonce, että hei, livestream on tulossa, tulkaa katsomaan. Ja tästä gameplaystä mä yritin koko yön siis. Mä yritin joku tunnin saada sellaista tosi nopeata gameplaytä, joka niinku, mun ei tarvi hirveästi selittää tässä, että ja hirveästi sellaista niin, että millainen se sää oli hetkeä tänne, että olisi niinku järjettömän hiljaista ja niin edelleen. Kyllä te tiedätte, joskus tulee sellaisia kiusallisia hiljaisuuksia videossa, mutta toivottavasti tässä ei tuu. Ja mä nyt ajauduin, että mä yritin saada sellaista, joka niinku on tosi nopea peli, mutta se kuitenkin soveltuu mun seuraavan striimin iltaan. Seuraavan striimin teemaan, joka on MOAB kautta nuke. Elikkä seuraavan striimin mä pelaan MV3, MV2, mä sain sellaisen fiilingin, että hei, mä haluun MOABia. Ja tästä gameplaystä, zing, mä kyllä saan MOABin, mutta lopussa te näette oikeesti jotain, mitä ei ikinä tuu teille tapahtumaan. Se on niin epäonnista, oikeesti siis. Mä näytän teille mun ilmeen tossa lopussa, mitä mulle kävi. Mulla on pakko rekordata tää jälkeenpäin, näyttää ilme, että mitä mulle oikeesti kävi. Tai siis mikä oli mun ilme, mitä mä tunsin siinä aikana. Mutta en mä nyt halua paljastaa, mitä tapahtuu. Joo. Niin, tosiaan, elikkä nyt lauantaina vilkastaa 24.3.2012. Kyllä, 2012 vuonna, en siirrä sitä ensi vuodelle. Lauantaina pidän, alkaa ehkä sovitaan kuudelta illalla alkaa mun livestreami. Aloitetaan mitä luultavimmin MV3:lla ja sitten siirrytään MV2:een, kun aika on sopiva. Tai kun mulla alkaa rasittaa MV3, siis mä siirrän itseni MV2:een ja mulla on niinku teemana, mä käytän ylivoimaisia aseita, mä käytän MP7, mitä luultavimmin mä käytän ACR, sit yks mun lemppari on M16A3. Olisi. Onkohan se oikea numerosarja, mutta se on kuitenkin MP3 se burstiase. Ei, jos tiedätte, mä en tiedä miksi, mutta se tuntuu mun käsissä niinku se tässä. Se tuntuu ihan järjettömän hyvältä aseelta, ihan outoa, koska mä en ikinä tykännyt burstiaseista. Mutta sitten tullaan tosiaan testailemaan ja pitää katsoa. Jos te tosiaan haluatte striimissä jotain muuta peliä, niin kyllä mä voin pelata jotain esimerkiksi. Mitähän mä nyt heittäisin Skyrim, jos kaikki on silleen hei, enää kodi ja Skyrim! Ja mä oon silleen, okei, dude, chillaa, kyllä mä pelaan Skyrim, ja sit mä oon silleen, fushuta! Tapan kaikilla mun huudollani. Jep. Siinä oli aika lailla niinku main pontti tästä videosta. Nyt mä pyöriskelen mun mahtavaisella setupilla, jonka mä buildasin. Ihan just sitä striimiä varten, sen nimi on Ollaanko, eiku siis, joku way to be OP tai vastaavaa, mutta se on siis periaatteessa aivan järjettömän OP class setup SMGille. Niin, että tässä on, mä käytän Scavengeri, sit mulla on Assassin Pro, siis kaikki on Scavenger Pro, Assassin Pro ja Stalker Pro, ja sitten mulla on specialist perkkeinä Slate of Handy, Dead Silence ja tuo Hardline, koska Hardline mun mielestä on paras viimeiseksi, että saat varmasti sen specialist bonuksen, mikä onkaan, että saat noin kaikki perkit, että siihen on mahdollisimman helppo päästä. Ja sen takia mulla on vikana Hardline, jos joku miettiskelee sitä. Mutta sitten kun kyselittäisis, nyt mulla on ollut toinenkin prokkis tässä illalla, mitä mä oon tehnyt, mä ajattelin, että nyt kun mä oon vihdoinkin ollaan päästy siihen 1000 views per day, joka tarkoittaa, että mä pystyn hakemaan partnershipia sormet ristissä, niin mä vihdoinkin niin mä antaisin teille jotain tosi paljon takas. Nimittäin mä ajattelin, että mä teen sellaiseen hauskan jutun, että mä kerron vähän, että mä niin kun teen sellaisen tosi pitkän face-to-face-kämin, niin siitä saattaa tulla, mä en tiedä yhtään kuinka pitkä, mutta se on vähän niinku minisarja, että siitä saattaa olla joku 3-4 episodia, tai sit siitä vaan saattaa tulla 2 episodia, mä en yhtään saa sanoa, mutta vähän, että miksi mä aloitin YouTuben, ja miten mä oon niinku alunperin, ja siinä on MOABit, zing, kyllä, 360 spinnejä, olen innoissani, aina FFA:ssa pitkästä aikaa MOABin, niin siinä NS-videosarjassa pupun korvat, mä vähän niinku kerron, että mistä mä sain idean YouTubeen ja miten mä aloitin YouTubeen ja onko mulla ollut muita YouTube-kontteja ja niin edelleen.
Ja sitten mä neuvon siitä vielä lisäämpää, että miten te saatte lisää katselijoita YouTubessa, miten kannattaa toimia, jos te haluatte lisää YouTube viewsia ja niin edelleen, ja niin edelleen. Mutta siis se on vähän myöhemmin asia, mutta nyt teidän pitää kohta nauttia tästä epäonnisuuden määrästä, minkä te tulette näkemään. Mä en tiedä, jos te olette heikko sydämisiä, teidän kannattaa katsoa pois. Oikeasti, kattokaa nyt pois monitorista. Kattokaa mitä tapahtuu. Kattokaa! Munitimme, zing! Mun ilme.